Arvoisa puhemies! Sisäministeri on nyt sanonut kahdesti, että tehokkain tapa ehkäistä syrjäytymistä on harjoittaa sosiaalista sekoittamista eli asuttaa maahanmuuttajia veronmaksajien rahalla kalliille asuinalueille. Ministeri Ohisalo, tätähän Helsinki on tehnyt jo vuosikausia. Silti Suomi on Ruotsin ohella OECD:n suurimpia epäonnistujia kotouttamisessa. Silti koulut ja asuinalueet eriytyvät. Silti maahanmuuttajien työllisyysaste on surkea. Silti yli puolet pääkaupunkiseudun toimeentulotukiasiakkaista on maahanmuuttajia. Kerrotteko, millä tavalla sosiaalisen sekoittamisen tehokkuus näkyy? Vai onko niin, että vaikka se ei ole toiminut pienen maahanmuuttajaväestön kanssa, niin se alkaa toimia, kunhan maahanmuuttajaväestö kasvaa riittävän suureksi? Arvoisa puhemies, ministeri Tuula Haatainen ei ole täällä paikalla. Kotoutumiskysymykset kuuluvat hänen alleen, mutta voin toki vastata tähän kysymykseen siitä näkökulmasta, mikä linkittyy siihen, että kuinka rikoksia vaikkapa ennaltaehkäistään. Olen aika moneen kertaan kertonut täällä nyt niitä keinoja, mitä tarvitsemme siihen, että ihmiset ovat täällä paremmin tässä yhteiskunnassa osallisina. Siihen tarvitaan vaikkapa tätä asuntotuotantoa eri puolilla, kohtuuhintaista asuntotuotantoa eri puolilla yhteiskuntaa, jotta pienituloisimmatkin ihmiset saisivat mahdollisuuden asua. Olen hieman huolissani siitä, että joskus aikanaan vielä puhuttiin perussuomalaisista puolueena, joka on pienen ihmisen asialla. Ei tunnu olevan enää. Ei kelpaa kohtuuhintaiset asunnot, ei kelpaa toimeentulotuen koronalisä, koska jossain tapauksissa siitä tuesta jokin saattaisi myös mennä maahanmuuttajille. Tämä on kylmäävää politiikkaa kaikkinensa.